hoksan saa. Nyt on rintteristä tuota punaiset kilivet otettu pois. Niin ei vähän häiriä sitten virkavaltoa. Nyt tuota lauantai iltahan tuo kello jo takkoon, mutta kevästään kiuru vielä poikien kanssa. Ja vien Valtran takaisin tuonne varsinaisen työmaan pihaan. Ja sitten tuota sitten käymään kattoo Forttia, kun siihen tuota nyt säättiin sen remontin jälkeen venttiilit ja se syöttöpumpu huoltohommilla selvittiin siinä ja siirtopumpu uusiminen ja pakosarja oli ratkennut sitten liitoksista. Nääkin on ratkennut muutaman kerran liitoksista, niin, mutta se on vähän eri juttu sitten se. Niin pakosarja piti uusia ja pakoputki oli siinä semmonen joku auton putki, vaikka se oli uusi pönttö, mutta arveltiin, että jos se ahistaa kuitenkin sillä, niin laitetaan oikea Fortin uusi putki siihen sitten. Ja moottoriöljy, se vanha suolatielaka vaihdetaan, kun siinä on se iso pöttörö ollut, niin siihen tuli uudet osat siihenkin ja uuden malli suolatiin. Ja mitäs valametti? Tässä kuuluu valametille. Semmosta. Pitäis nuo renkkaat, manteet tuota. Ei renkkaita toivottavasti, se on huono maalari, joka renkkaat maalaa, mutta manteet. Mulla olisi maalitkin siihen, oikeat maalit. Niin. Se taittaa kyllä olla semmonen homma, että ne joutuu ehkä. En tiedä, vetäisikö ruiskulla vai vetäisikö pensselillä, niin ei tarvitse sitten suojata. Niin. Taitava kätinen tuossa vettää aina pikkupensselillä, niin ei tarvitse suojata niitä. Mä lähden pallottaa valametin sinne, mistä se on tullutkin. Eli Englantiin. Sen mukaan pitäis Englantiin se pallottaa, niin en ihan sinne, mutta me leikkiin. Kattikin pitäis tuota aijauttaa sitten pois. Mulla olisi kyllä vähän kaivuuhommia täällä vielä sille. Eipä sen puolelle. Toivottavasti ei tuu junaa vastaan, tää on se taas se Pielaveen Vilikkain valtatie, niin se on kyllä tympiä, jos juna nyt vaan puskee sieltä. Joudun lukkipiikkeellä siirtämään sipuun sen raitteet taas, että pääsee ohi. Tuossa on semmonen. Tämäpä ei ole minun mitenkään tämä, mutta tämä rumpu tässä, niin on, se on ihan tuohon pintaan noussut, niin voisi kaipaa se hyvän tekepäisyytenä ja pistää takaisin syvemmälle.
Joo, siinä on vuorti noin, että syöttöpumpulla varmaan päästään tuommoilla kevyt versio. Kevyt versio semmalla homma. Ja tiellä on tosiaan uusi suodatin kuvio sitten tähän. Ja pakosarja. Pakosarja uusi. Siinä niin. Ja pakoputkikin. Pakoputkikin uutta. Kaikki on meille niin ihmeellistä ja uutta. Ei se mitään, valamettikin työntää sinistä savua. Että se on. Siihenkin taas koneremontti. Tiedän mikä tuli. Ei ole musta kuin sinistä. Siellä oli silloin remontissa, kun tehtiin se kansiremontti, niin yksi sylinteri oli vähän huonompi. Ja se tuossa talvisyvänä pikkusen rupesi sitten tupsuttelemaan. Ja nyt sieltä tuli jo ihan reilumasti sitten sinistä. Katellaan sen kanssa, mitä tehdään. Kyllä se sitten tuossa aijassa loppuu, että varmaan se kerryttää sitten pakosarjaa öljyä. Sillä lailla. No niin, nyt on porti iskussa taas ja syöttyä pistettiin pienemmälle ja uudet pakosarjat ja putket. Ja. Laisken pihan sitä tietenkin tuli paljonkin, mutta Eipä mitään. Eipä siinä mitään, nyt se on tämmönen ja mennään tällä. Haetaan talli. Kaikki toimii, kyllä. No semmonen päpätti, venttiilit säilyttiin ja uudet öljyt ja näin. No niin, tämä on oikein niinku ennen vanhaa kotona. Inni möö. Ei ne laita. Minä osaan matkia paremmin lehmiä, kun on lehmät ite itkiä. Noin päästiin, nyt tuli julukkis lehmiä näistä. Teillä on yksi sarvinen. Yksi sarvinen on, tuo on arvokas lehmä. Nyt on harvas. Kyllä. Yksi sarvinen lehmä. Terve moro. Kommeita lehmiä ja niitä on paljon. Näkemiin.